jätkät lähti kohti Lappeenrantaa ja mä jäin tänne yksin tänne koppiin ja sain tehtäväkseni tehdä paremman videon kuin toi Ketola, niin eiköhän lähde toteuttamaan. Mä ajattelin, että kun mä oon yksin täällä ja mulla on kaikki valta tehdä täällä mitä mä haluan, niin et voi jos tehdä pari källiä jätkille ja eiköhän aloiteta tosta vastustajasta heti. Kestin tarkoitushan oli siis lyödä uudet sesurit jalkaan, niin eiköhän me jotain keksitä näitä. Tämmöset solmut me nyt näihin saatiin, että on siellä nyt vähän hommaa saada ne pois, kun aikoo vaihtaa nauhat ja uunittaa, niin vähän saatiin hommaa sille. Aika väsyneitähän nää kaikki tulee ole, kun ei täällä ole oikein jätkillä kamoja, mitä vois sotkea, mutta tehdään nyt ainakin mahdollisimman hankalaksi jätkille kaikki pukeminen sitten maantaa. Tästä saatiin hyvä pallo jutille. Toivottavasti on iloinen, kun tulee Lappeenrannasta takaisin. Smulille joku voitaisiin tehdä, että iso pää näköjään on, niin katsotaan, että miten tää kypärä sille ensi kerralla mahtuu. Ihan hyvähän me tästä saatiin, että tämähän menee melkein niin kuin sivuttaen päähän. Että toivottavasti Smulikin arvostaa, no toi ei mene ihan kiinni toi alaremmin kuin se on niin tiukka. Toivottavasti Smuli arvostaa, että laitoin sille sopivaksi tän kypärän. Aika väsyneitä jekkuja nyt keksittiin, mutta on väsynyt vastustajakin, että kyllä me tällaisen voitetaan, että toivottavasti jätket arvostaa myös källejä, että on iloisia, kun sitten Lappeenrannasta palaa ja löytää nää. Ja katsotaan sitten, onko innokkaita lenkkeilijöitä täällä kotona odottamassa. Kato! Huomenta! Heräsitkö just? Joo, nyt on haettu kotolta tämmönen innokas lenkkeilijä, niin katsotaan saako itse ovea auki. Masi, näytä! Saatko itse ovea auki? Saatko? Otetaan. Noin, hyvä! Jaha, nyt ollaan päästy Masi lempitekemiseen. Tehdään vähän lumienkeleitä. Oi, oliko niin pieni vaan? Eikö ollut hyvä paikka? No, siinä on uusi paikka. Teepä siihen paremmat. No niin, nyt näytti vähän paremmalta jo. Siihenkö me jäädään? Ootko nyt aivan varma? Mennäänkö mä siihen? Tule! Ai, ei me lähetetä. Siinäkö on hyvä olla? No, jäädään tähän sitten. No emmas, istu. Sitten on lenki ja lumitöiden jälkeinen palkkio. Hienosti.